Oi pojat! Tosiaan täällä lopulta Lehtola. Ottaako tuon ykköspaikan? Ykköspyörähtää Lehtola vai Laitinen? Lehtola. Pitkään siinä hierottiin, että kumpi tuon ykköspaikan ottaa ja lopulta se tekee. Tuomas Lehtola kauhean kuljettaja. Tässä on Tiisu Piatilla, Tauli Laitinen. Tämän jälkeen Laitisen hallussa ei ole vaara ja pitää siinä Lehtola pistää luukun kiinni, ei anna Laitiselle paikkaa. Laitinen kyttää edelleen, kyttää ohituspaikkaa, nyt on kieltoisesti, että se ei voi ohittaa. Lehtola pitää edelleen kiinni.